No niin, tänään voisin kertoa teille hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi, että mikä mahdollistaa ihmisten laajemmin seksuaalisen hyväksikäytön ja kyseisten toimenpiteiden integroimisen tähän niin ikään tasavertaiseen liberaaliin markkinatalouteen. Käytännössä katsoen voidaan lähteä käsittelemään asiaa siten, että joka kerta kun meillä on osapuoli, sanottu vaikka osapuoli A, joka tahtoisi päästä kopeloimaan osapuoli B:tä, on hyvin hankala katsoa sellaista normaalia tilanne- ja asiayhteyttä, missä kukaan näistä välissä sijaitsevista 8 muusta henkilöstä eivät puuttuisi sellaiseen vastentahtoiseen seksuaaliseen väärintekoon henkilö B:tä kohtaan. Tämä on sellainen asia, mikä julkisella paikalla kovin herkästi ei pääse toteutumaan. On paljon ihmisiä, jotka henkilökohtaisesti kokis empatian tunteita henkilö B:tä kohtaan. Huomaisi, että hänellä on hankala olla, mahdollisesti huono fiilis. Menisi puuttumaan, kysymään mikä on hätänä, kuka tämä tyyppi on, pitäisikö hänen lähteä johonkin. Mutta talousperäisen, seksiperäisen ihmiskaupparikollisuuden kohdalla muun muassa tämä tällainen käytännön funktio ei pääse toteutumaan. Tämä tällainen talousperäinen seksuaalinen hyväksikäyttö, se tapahtuu todella suljettujen ovien takana. Siinä kukaan ei julkisella paikalla ota kontaktia henkilö B:hen. Siinä ei kenenkään silmiin edes tapahdu sellaista suoranaista kontaktinottoa. Ja siinä nämä 8 henkilöä tässä välissä, ne ei tule puuttumaan tilanteeseen, koska he esittävät, he feikkaa, että he vaan tekee työtänsä. Jolloin siinä käy niin, että joka kerta kun henkilö B yrittää itkeä annella apua keneltäkään näistä 8 muusta henkilöstä, esimerkiksi siihen, että henkilö A vie häneltä yhtäkkiä tarvikkeet omaan työntekoon, vie häneltä esimerkiksi sen sosiaalisen statuksen ja aseman, minkä se edellyttäisi, että hänellä olisi esimerkiksi pääsy työelämän kautta toteuttamaan näitä omia elinkeinoelämän edellytyksiään. Henkilö A voi muun muassa ryöstää häntä rahaa. Henkilö A voi mustamaalata ja haukkua häntä toisille henkilöille. Henkilö A voi lähteä luomaan hänestä valheellista propagandaa. Jotkut näistä 8 henkilöstä on usein aika herkkiä uskomaan mitä tahansa tämmöistä, varsinkin mikäli se jotenkin herättää heidän draaman tajuaan tai antaa heille option siitä, että he voivat kokea jonkinasteista ylemmyyttä henkilö B:tä kohtaan. Saati, kun tilanteeseen lyödään vielä se, että työpaikkoja, niin ikään kuin tuoleja, onkin yhtäkkiä rajallinen määrä. No, tuoleja on vaan 8. Hyvin harva näistä 8 on valmis luopumaan siitä omasta vain työtä roolistaan. Jolloin käytännössä joka kerta, kun henkilö A tarjoaa mahdollisuuden diskata henkilö B ulos, koko talousperäisen hyvinvointiyhteiskunnan perusrakenteiden tuotanto- ja toteutuspuolista, yleensä näistä 8 henkilöstä löytyy sen verran itsekkyyttä ja hyväksikäytännöllisyys alttiutta, että he on valmiit lähteä toteuttamaan tämän reaktiivisen kumulanssin. Kun henkilö B anelee, että voisinko tulla töihin teille, et voi. Henkilö B anelee, saisiko ateria, et saa. Miksi? Mä teen vaan työtä. Henkilö A, toisten henkilö A ihmisten kanssa voi yhdessä määritellä standardit ja asetukset sille, milloin kuka tahansa näistä 8 henkilöstä saa itse ruokarahansa tekemällä vain työtä, ja milloin puolestaan ei saa. Esimerkiksi kaupassa sä et kohtaa ihmistä, joka määrittelee sen, saatko sä ottaa sen omenan. Sä kohtaat ainoastaan yhden näistä 8 henkilöstä, kuka tarvittaessa soittaa vartijan paikalle, kuka tarvittaessa soittaa poliisin paikalle, kuka tarvittaessa soittaa psykiatrin paikalle, kuka tarvittaessa lähettää sillä mielenterveysyksikköön. Minkä jälkeen sen statuksen ja stigman jälkeen sulla on vielä vähemmän asiaa kenenkään näistä henkilö 8 yhteisen maailmankuvaan. Sähän olet sentään siinä vaiheessa käytännössä terroristi heidän silmissään. Sä meinasit maksamatta ottaa omenan, vaikka kuten heillä on velvollisuus tehdä töitä toisilleen saadakseen se omena, myös sen sulla on velvollisuus tehdä työtä saadakseen se omena. Näistä 8 kukaan ei kysy, tarjosko kukaan sulle koskaan niitä lähtökohtia sille työnteolle. Kukaan näistä ei kysy, minkä vuoksi sulla ei olisi rahaa siihen omenaan. Heillä kaikilla on rahaa, koska heille kaikille henkilö A tarjoaa alituiseen koko aika palkkaa ja vastikkeettomia etuja milloin tahansa.
niin kauan kukaan näistä 8 ei ole henkilö B. Tässä on hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi kuvailtuna se, minkä vuoksi esimerkiksi myös tässä suomalaisessa yhteiskunnassa seksiperäinen ihmiskaupparikollisuus on koko päivästä totta sekä arkea. Nämä 8 henkilöä tässä toimiessaan alhaisena henkilö A:lle eivät ole valmiita edes puhumaan, että vastaan saat lähteä tutkimaan ja puuttua näihin rikoksiin, koska muussa tapauksessa henkilö Aalta saattaa tulla fudut, eli potkut. Saatat jäädä itse työttömäksi ja saatat menettää sun paikan sun penkin sirvivissä. Ja kuka sä sitten oot? Ja se ihminen, kuka ottaa sen omenan? Vai se, kenet henkilö B koteloi, raiskaa ja viimeistäkin sotkee ja likaa siten, ettei kukaan näistä 8 henkilöstä välillä halua esimerkiksi tutustua, ei pilata perhettään ja sukunsa mainetta, päätymällä tekemisiin saati suvullisiin konstruktioihin tai kontakteihin henkilö B:n kanssa. Kelle jää tässä vaiheessa yksi vaihtoehto. Totella henkilö A:ta